Ei ole olemassa tyyntä ilman myrskyä. Ei kesää ilman talvea. Eikä rakkautta vailla vihaa. Ei ole minua ilman sinua. Ei ole olemassa kieltosanaa, jolla voisi estää hylkäämisen. Kirjoitat yöt hämärään tilkaan. On opittava puhumaan multaa sieraimissa. Olet kauan maassa maannut, kauan nurmessa nurunut. Ei yhtään viestiä. Siitä kaikki alkaa. Otat valon syliin. Kerrot, mikä meni. En iloitse, en suurehtuoka, mutta metsä sulle tuokaa. En iloitse, en suurehtuoka, mutta metsä sulle tuokaa. Miksi vanhojen miesten kädet tärisevät? Miksi vanhat miehet saavat raivokohtauksia ilman syytä? Miksi vanhat miehet eivät sano mitään? Miksi vanhat miehet puhuvat, niitä ei kukaan jaksa kuunnella? Miksi vanhat miehet yskivät kesken konsertin? Miksi vanhat miehet eivät lopeta tupakointia? Miksi vanhoja miehiä ei pidetä sisällä niin kuin vanhuksia?